Eikö puhemies Halla-aho täällä? Ei oo. Ai niin, se on somessa. Moi. Kello on nyt noin 15 torstaina. Ensin sanon, että Venäjän röyhkeydellä ei ole mitään rajaa. Maa, joka on vastoin kaikkia kansainvälisiä sopimuksia hyökännyt naapurimaansa kimppuun, tehnyt siellä jatkuvasti sotarikoksia, jopa varastanut sieltä lapsia, syyttää Ukrainaa terrorismista, kun Ukraina iski siltaa vastaan, jota siltaa käytetään myös armeijan kaluston kuljettamiseen. Sen lisäksi Venäjä nyt käyttää nälkää aseenaan, eli estää Ukrainan viljanvientiä, josta kärsivät eniten maailman kaikkein köyhimmät ihmiset ja kaikkein köyhimmät maat. Tänään kerrottiin uutisissa, että poliisi on saanut valmiiksi esitutkinnan tällaisesta äärioikeistolaisesta ja rasistisesta ryhmästä, joka valmisti aseita ja suunnitteli väkivaltaisia hyökkäyksiä erinäköisiä ihmisiä ja osin myös laitoksia vastaan. Ei luulisi, että on kenenkään järkevän ihmisen vaikeata irtisanoutua äärioikeistosta ja rasismista. Tietysti viime päivien keskustelunkin valossa on kysyttävä, mitä rasismilla tarkoitetaan. Sitä ei nimittäin ole se, että esimerkiksi arvostelee hyvinkin rankasti eräissä maahanmuuttajayhteisöissä olevaa tyttöjen ja naisten pakkoa, käytännössä pakkoa, pukeutua tietyllä tavalla esimerkiksi huiviin. Kellään hän ei voi olla mitään sitä vastaan, että joku vapaaehtoisesti näin tekee. Rasismia ei ole myöskään se, jos arvostelee näissä samoissa maahanmuuttajayhteisössä olevaa naisten rajoittamista ja itsenäisten elämän valintojen kieltämistä heiltä. Rasismia ei muuten ole myöskään se, että haluaa esimerkiksi kiristää Suomen maahanmuuttopolitiikkaa. Toivoisinkin kovasti, että ihmiset, jotka tiedän sivistyneiksi ja suvaitsevaisiksi, eivät nyt kärjistäisi tätä tällä hetkellä, kai lähinnä somessa, mutta myös muualla mediassa, käytävää keskustelua omalla liioittelullaan ja omalla kärjistämisellään. Minun mielestäni keskustelu on jo tällä hetkellä, liittyen siis Orpon hallitukseen ja sen ministereihin, aivan riittävän kärjikästä. Siinä on aivan riittävästi väärinymmärrystä, perusteettomia syytöksiä, on aivan riittävästi tarpeetonta vastakkainasettelua. Tällainen vastakkainasettelu ja sen kärjistyminen ei tee hyvää suomalaiselle yhteiskunnalle. Toivoisin, että kaikki maltilliset, sivistyneet ja suvaitsevaiset ihmiset tämän muistaisivat. Eri asia on tietysti se, että mieltään saa jokainen osoittaa demokraattisessa yhteiskunnassa. Mutta kun puhun liioittelusta, niin otanpa pari esimerkkiä. Nimittäin Helsingin Sanomissa muutama päivä sitten keskiviikkona oli samalla sivulla kaksikin kirjoitusta. Tässä vasemmanpuoleisessa oikeustieteen professori emeritus Jukka Kekkonen, joka on vanha kaverini ja erittäin fiksu mies, liioittelee nykyhallituksen uhkaa demokratialle, sellaista ei nimittäin ole, ja antaa ymmärtää, että olemme suunnilleen Unkarin tiellä. No ei todellakaan olla. Ja tässä pienemmässä kirjoituksessa koulun rehtori kertoo, että puhemies Halla-ahon päätös olla kutsumatta eduskuntaa koolle huolimatta opposition vaatimuksesta aiheuttaa haittaa koululaisille, eli tämän koulun lapsille. No ei varmaankaan aiheuta.
Ja sitten on vielä tämä keissi, missä vasemmistoliiton poliitikko vertasi pääministeri Orpoa rottaan. Hän sanoi sanatarkasti seuraavaa. Rottakin olisi parempi pääministeri. Sillä on sentään selkäranka. Mä kyselin Iltalehdessä sen perään, että eikö vasemmistoliiton puheenjohtajalla ole tähän mitään sanomista, sillä kaveri on sentään vasemmistoliiton puoluehallituksen varajäsen. No, Iltalehti kysyi Li Anderssonilta, puolueen puheenjohtajalta, ja hän sanoi seuraavaa. Kyse on, sanoisin, puolueen riviaktiivista, joka ei lausunnossaan kuitenkaan kutsunut pääministeriä rotaksi. Kyseessä on riviaktiivi. On se hieno puolue, toi vasemmistoliitto, kun siellä ihan riviaktiivitkin pääsee puoluehallitukseen. Ja sitten puheenjohtaja Anderssonin mielestä on lieventävä asiahaara, että tämä vasemmistoliiton poliitikko ei sentään julkisessa puheessa, josta on siis kyse, kutsunut pääministeri Orpoa rotaksi. Hän vain vertasi pääministeri Orpoa rottaan ja totesi, että rottakin olisi parempi pääministeri. Onkohan se kumma juttu, että tämänkin keissin valossa tuntuu siltä, että näille suvaitsevaisille ihmisille, fiksuille sellaisille, niin kuin Li Anderssonille, on paljon paljon sallitumpaa se vihapuhe, jota vasemmisto harjoittaa, mutta ei ole sallittua, niin kuin ei pidäkään olla sallittua, se todella typerä vihapuhe, mitä taas tuolla oikeistopiireissä harjoitetaan. Eikö me voitaisiin nyt lopettaa ja tuomita kaikkinainen vihapuhe? Sitten lopuksi vielä toimittajista ja mediasta, josta puhuin jo pari viikkoa sitten, mutta se on mun mielestä tärkeää, koska toimittajat ja mediat ovat myös yhteiskunnallisia vallankäyttäjiä. Silloin kerroin, että Suomen Journalistiliitto twiittasi, että osa perussuomalaisten ja kokoomuksen poliitikoista maalittaa Iltalehden nuorta naistoimittajaa. Tätä selvitettiin ja kävi ilmi, että tämä ei ole totta. Kokoomuksen poliitikoista osa ei maalittanut. He mainitsivat yhden kokoomuksen kansanedustajan eli Tere Sammalahden, mutta hänkään ei twiiteissään maalittanut. Nyt työelämäprofessori, siis journalistiikan työelämäprofessori Johanna Vehko, joka joutui muuten aivan valtavasti kärsimään natsipellen vuoksi. Johanna Vehko kirjoittaa uusimmassa Suomen Kuvalehdessä seuraavaa. Sitaatti. Kun kahden johtavan hallituspuolueen näkyvät poliitikot alkoivat maalittaa ja niin edelleen. Siis myös kokoomuksen näkyvät poliitikot alkoivat maalittaa. Kyse on tästä samasta tapauksesta. Tämähän ei ole totta. Näin ne valheet leviävät ilman someakin. Ja tämä professori Vehkoon kirjoitus lainattiin Helsingin Sanomien muut lehdet palstalla. Kun tämä on valetta tai sanotaan vääristelyä, niin saanko nyt sanoa, eli onko sallittua mediakritiikkiä sanoa, että tässä kirjoituksessa journalistiikan työelämäprofessori Vehko vääristelee ja valehtelee? Onko se sallittua mediakritiikkiä vai onko se maalittamista? Nimittäin samassa kirjoituksessa Vehko määrittelee nämä asiat. Ja erään Sebastian Tynkkysen twiitin tiimolta hän kirjoittaa näin, sitaatti. Ei kritiikkiä, koska ei kommentoi itse tekstiä, vaan sen kirjoittaja. Siis ei ole mediakritiikkiä, koska ei kommentoi tekstiä, vaan sen kirjoittaja. Kun minä nyt kommentoin kirjoittajaa, eli Johanna Vehkoota, niin eikö se ole mediakritiikkiä, kun kerron, että tämä ei ole totta ja että hän valehtelee? Pitäisikö mun vaan pyöriä tämän kirjoituksen päällä? Jaa, oliko ne näkyviä poliitikkoja? Jaa, oliko niitä nyt 2, 3, montako niitä oli, vai 1 vai ei yhtään? Tämänkö ympärillä mun vaan pitäisi pyöriä? Eikä saa sanoa, että tässä toimittaja, siis puhun henkilöstä, vääristelee ja valehtelee.
En ollenkaan hyväksy tämmöistä määritelmää, jonka ilmeisesti journalistit on nyt itse keksineet. Mielestäni sallittua on sellainenkin mediakritiikki, että jos joku toimittaja on aktiivi jossain vaikka, minä tiedän, punavihreissä verkostossa, ja hän sitten kirjoittaa jutun, niin minä saan ja muut mediaa lukevat saavat aivan legitiimisti sanoa, että tämä toimittaja on aktiivinen tässä ja tässä punavihreässä verkostossa. Siinähän tämä juttu asetetaan tietyllä tavalla kontekstiin, kontekstualisoidaan tätä toimittajaa. Ja se on täysin sallittua, sen on oltava täysin sallittua. Ja tästä pidän kyllä kiinni. Tällä kertaa ei sitten muuta. Moikka!